Moikka! Mun nimi on Karolina Leinonen ja mä valmistuin noin viikko sitten maisteriksi ohjauksen pitkästä koulutusohjelmasta Itä-Suomen yliopistosta. Terkkoja sieltä mun valmistusmatkalta Dubaista. Mä oon ollut Otteessa mukana ihan alusta lähtien, eli mä oon yksi Otteen perustajajäsen ja mä toimin tällä hetkellä hallituksessa talousvastaavan tehtävissä. Ja ainakin vielä mä oon meidän Ote-porukan Kuopus ja mun toimialueet on Pohjois-Savo, pääasiassa siis Kuopio ja Kuopion lähialueet. Mä lähdin Otteeseen mukaan, koska mä näen, että tää on mulle tosi luonteva tapa toteuttaa ohjausta. Lisäksi mä haluan Otteen kautta lisätä ohjauksen saavutettavuutta ohjauksen eri toimintaympäristöihin, eli muun muassa koulumaailman ulkopuolelle. Ja muutenkin tää on mun mielestä hyvä väylä viedä ohjauksen merkityksellisyyttä eteenpäin. Mä näen myös, että tää on tosi hyvä mahdollisuus mulle lisätä mun omaa asiantuntijuutta ohjaajana ja ylipäätänsä kehittyä eteenpäin. Ja kuten Maijakin sanoi, että yhteistyössä on voimaa, niin myös mä näen, että Otteen iso vahvuus on se, että meitä on monta tekijää, meitä on paljon osaajia ja paljon tämän alan ammattilaisia. Me voidaan oppia toisilta ja samalla kehittyä kukin itse yksilönä eteenpäin. Lisäksi Otteen kautta ohjausta voi tehdä ihan missä tahansa, kuten näette. Ja totta kai pitää aina huomioida tilanne ja tilanne vaativat edellytykset. Maija heitti mulle viime kuussa kysymyksen, että mitä ohjaus mulle merkitsee? Mä näen, että ohjaus on rinnalla kulkemista, semmoista yhdessä eteenpäin menemistä ja toisen kuuntelemista, aitoa läsnäoloa ja ehkä semmoista askeleen eteenpäin auttamista, oli se askel sitten minkä kokoinen tahansa. Ja jokainen kuljetaan meidän omia polkuja, valitaan aina risteyksistä mihin suuntaan lähdetään ja musta on ihan hirveän mielenkiintoista aina kuulla, että miten kukakin on päätynyt siihen, missä tällä hetkellä on. Musta tuntuu, että mä oon oikealla alalla ja siksi mä haastankin ensi kuussa Purhon Sallan kertomaan, että miten hän on päätynyt tälle alalle. Musta olisi myös ihan hirveän mielenkiintoista kuulla, että miten te olette päätynyt siihen, missä te tällä hetkellä olette. Vastauksia voikin kirjoittaa mulle ja lähettää vaikkapa sähköpostilla karolina.leinonen@ohjauste.com tai vaikka kommentoida tähän alle. Tsemppiä kaikille kevään aherrukseen.